Kiitos lounaasta. Mä laitoin loput jääkaappiin. Avain avoimeen seksuaalisuuteen. Mielenkiinnosta vähän sellainen, kun Tarttu kirjastosta hyppysi. Onko sulla ja isällä jotain... Anteeksi. Onko jotain tosiaan sattunut? No kyllähän sä nyt muistat, kun mä kerroin sulle, että isällä on iän myötä vähän tahti tasaantunut. Mä luulen, että ei se sua haittaa. No ei niin, mutta nyt onkin sitten asiat muuttunut. Kun sen salsatunnin jälkeen isälle palautui mieleen vähän jotain muutakin kuin vaan pelkkä tanssitaito. Mutta eikö se ole sitten ihan hyvä asia? On, mutta musta vaan tuntuu, että mä vähän vaadin siltä liikaa. Että tuli suorituspaineita. Kun sen salsan jälkeen ei ole tapahtunut sitten enää yhtään mitään. Äiti kulta, musta on ihana, että me voidaan puhua kaikista mahdollisista asioista. Mut tästä sun pitäisi kyllä varmaan puhua isän kanssa. Mikäs täällä tuoksuu? Ai, sehän olikin mun vaimoni. No, se hyvä, että haju eskelpaa, kun ei muuten tunnu maittavan. Pitäisiköhän meidän vähän jutella? Kun sen viime kerran jälkeen ei sängyssä ole sitten tapahtunut muuta kuin, että on nukuttu. Se onkaan mä painostanut sinua liikaa. Ei mitenkään. No, voitaisiko sitten yrittää vaikka uudestaan? No kyllä mä oon valmis vaikka heti. Moi! Mulla on hirveä nälkä. Oi, perunamuussi ihanaa. Eikö sun pitänyt hiekottaa pihat? No mä teen se sit, kun ne uudet tyypit tulee. Ei, me kerittiin Sepon kanssa vielä aloittaa. Mennään ruokailuun. Eikö sulla pitänyt olla kiire kotiin? Aamujoita töihin kaupalle, mun kiire loppu siihen. Pitäis viedä se ainakin muualle, niin saatais olla rauhassa. Oho. Ei hullumpi ajatus. Kyllä Ulla ja minäkin voitais tarvita vähän yksityisyyttä. Miksi et sä vie äitiin jonnekin minilomalle? No mihin me mentäis, kun on työt ja kaikki? No jonnekin lähelle, vaikka Kylpylään. Ajattelet, että saisitte loikoilla höyrysaunassa ja juttelisitte ja söisitte hyvin. Se olisi aika romanttista. Niin, kyllähän Ulla voisi tykätä. Sitten voisitte mennä yrttihoitoihin ja hierontaan. No mitä romanttista siinä on, jos vieraat ihmiset käpelöi ja kähmii? Niin jätätte sitten hieronnan väliin. Pysykää koko päivä huoneessa ja tilatkaa huonepalvelusta kaikkia herkkuja. No kyllä herkkuja saa halvemmalla kotonakin. Mutta kiitos vaan ideasta. Tos. Siis näettekö, ensin koukkastaan siis näin. Ja sitten tästä se lähtee. Siis rento käden liike, jota sormet altapäin niin kuin tukee. Ulla! Älä nyt häiritse! Kun mulla on tässä nyt kiire, että pitää katsoa, että miten ensimmäinen hiekottaminen onnistuu. No hyvinhän nuo näyttää pärjäävän ilman sun päälle päsmäröintiäskin. Eikö se ole hyvä, että otettiin apuvoimia, ettei tarvi itse olla aina joka paikassa? Mennään ja keitetään kahvit, mulla olisi vähän asiaa. Ei, kyllä mun nyt täytyy olla tässä, jos Ilkalla ja Jounilla on jotain kysyttävää. No kyllähän Inka neuvoo, mennään me nyt vaan. Joo, mä ajattelin, että jos pidettäis vähän lomaa. Se on tässä työt. No hyvinhän ne hoituu ilman meitäkin, niin kuin äsken näit. Oliskos rouvalla jotain toivomuksia paikan suhteen? En mä nyt osaa näin yhtäkkiä sanoa. Niin. No, minä olen ajatellut jotain vähän semmoista niin kuin Kylpylää.
Se olisi hienoa. Voitaisiin ottaa kaikkia hoitojakin. Jäis kaikki kevut ja kohotukset sille reissulle. Niinkö meinaat? Joo, soitetaan heti, jos niillä olisi vaikka tilaa. Joo. Tässä on vasta elämää. Vai mitä? On joo. Ei sunkaan tuolla oven ulkopuolella ole joku. Tämähän on meille varattu. Me saadaan tehdä täällä ihan mitä itse tykätään. Ketään ei häiritse. Mä oon ajatellut sitä, mitä sä puhuit tuossa aikaisemmin, että sullakin olisi mukavaa noin petihommissa. Kun mä oon vähän epävarma tuon mun suhteen, että sitä ei tiedä, jos se taas sanoo yhteistyösopimuksen irti. Kun mä haluaisin, että sustakin tuntuisi hyvältä, niin kuin silloin ennen. Mutta eihän se nyt yksin sun ongelmasi on. Yhdessähän me tässä eletään. Kuule Seppo, sovitaanko, että aloitetaan taas kaikki ihan alusta? Opeteltaisiin taas tuntee toisemme. Niin kuin oikein noin perusteellisesti. Oot sä kyllä semmonen herkkupala. Odotas, kun päästään huoneeseen. Se on ihan mahdoton. Potkasen sut kerralla. Että söit sitten mun korvan. Mitä me tässä oikein odotellaan? Oi vitsi, mikä sattuma. Tekin olette täällä. Ja mä ajattelin, että pieni irtiotto tekisi mulle ja Danielillekin hyvää. En mä arvannut, että isä oli odottanut sulle samaa ideaa. No, täällä ollaan sitten kaikki 4. Vaikka Sepolle ja mulle tää kyllä tekee hirveän hyvää. Me oltiin just lähes tarkistaa meidän huonetta, että noin niinku tarkemmin. Okei, mutta pitäkää hauskaa. Mä lupaan, että me ei häiritä. Hei! Daniel tuossa ehdotti, että mentäis yhdessä syömään. Täällä on kuulemma aivan erinomainen ravintola. Mä varasin meille jo pöydänkin. Mennään testaa toi liukumäki ensin. No en mä voinut kieltäytyä, kun se halusi välttämättä tarjota korvaukseksi siitä, kun se lainasi autoa. Mut voidaanhan me tietysti perua, jos haluaa. Ei, mennään vaan. Onhan se hyvä saada vähän ravintoa, niin jaksaa sitten paremmin.